taivaallista huomenta. Vaikkua korvassa ja selkä kipeä ja kaikkea. Ja sitten tänne on tullut tämmönen liukas tunnelma, mikä hyvin tiiviisti kevään tuntuun kytkeytyy, kun pääsemme aina yöpakkasen saattelemana liukastelemaan tänne. Niin se on nyt lusittava samalla lailla kuin tää selkäkipukin, niin kaikki nämä asiat on semmoinen välttämätön paha, mikä tässä pitää nyt tsempata tulevien plussa ja pakkaskelien taistellessa. Ne on locked in eternal combat, vai miten sanotaankaan. Ja meille on tullut tämmönen, mutta ehkä se silloin, kun on iäkäs, niin tuntuu entistä kolottavammalta. Tai sitten pitäisi vaan osata suhtautua kolotukseen oikein, koska mä tässä just mietiskelin, että olisi hyvä opettaa itsensä kävelemään uudestaan, mutta kun nämä liukkaat kelit eivät erityisesti siihen rohkaise, et ei pelkästään se ruokavalio riitä, vaikkakin mä olen tehnyt hyvää edistystä superpaastotekniikallani. Elikkä mä aina joskus kahden jälkeen lopetan syömisen. Että kun mä tiedän, että mä en voi suklaasta kieltäytyä, tai mä en voi siitä pidättäytyä kuitenkaan täysin, niin mun pitää sitten karsia muilta osa-alueilta sitä ruokailua. Ja se on ollut ihan hyvä. Kyllä mä säännöstelen, että mä en nyt pitää äärettömiä määriä vedä suklaatia feissiin. Sitten mä syön parsakaalia ja jauhelihaa niin usein kuin mä pystyn. Osittain sen takia, että siinä on sitä itserankaisun tunnelmaa, mutta osittain myös sen takia, koska se on vaan ylivoimaisesti terveellisintä, mitä mä tiedän, koska se täyttää mut pitkäksi aikaa ja siinä ei ole sitä niin sanottua pasta-aspektia, mikä taas sen olisi sitä tyhjää energiaa, mitä me emme kaipaa. Niin sen takia mun mielestä se on ikään kuin söisi kaksi jauhelihaa, että se ruokalaji olisi kahden osan jauheliha, ei kun kahden jauhelihan ruokalaji. Se toinen jauheliha on se luonnon oma jauheliha, eli parsakaali. Ja sitten se toinen, tonne ei taida enää päästä muuten, tonne mun kaikista salaisimpaan soppeen. Mutta jos mä silti menen väkisin sinne, kun mä oon niin tyhmä. Mä menen tän yhden kerran. Täällä on niin liukasta ja kiellettyä, että tänne ei kyllä kiinnosta mennä. Onks siellä... Ei, onks ne rakentanut aidan? Ne rakensi varmaan aidan kaikille mun kaltaisille molopäille, jotka menee. Kun täältä on niin hyvä mennä, kun pääsee lenkille, mutta nyt se on sitten ohi. Niin. Ja kyllä mä olen ihan hyvää edistystä nähnyt ja varmasti 60 päivän viinattomuudestakin pystyy kuittaamaan virtuaalisia miinuskaloreita. Kuvitelkaapa kaikki ne kaljakirstut, mitkä on nyt jäänyt juomatta, kun ei harrasta viinaisuutta. Niin onhan sielläkin oma vähän ryhtiä ja vitsi, mutta kun ei oikein on niin ryhditön makkara ja kipua kaikkialla, mutta
Niin. Niin varmasti sekin on kontribuutannut osansa tähän yleiseen tunnelmaan, kun viinattomuus jyllää kehossani. Ja siis 100 päiväähän se on tarkoitus olla vähintään ilman viinaa. Et voi olla, että on koko kesän, kun haluaisin olla luuranko DJ. Niin siihen niinku yhdessä vuodessa laihduta siihen luurankostatukseen. Että ne ilakoinnit tuntuu todella tyhjiltä, jos on tavoitteet näin pahasti kesken. Ja voinpahan käyttää nekin viinarahat sitten proteiinijauhoon ja parsakaaliin. Niin ei tuu taloudellisesti vaikeeta. Joku on joskus miettinyt, että onko varaa syödä hyvin työttömänä, ja kyllä mun mielestä, jos ei törpöttele eikä tupakoi, niin on mun mielestä ollut todella hyvät edellytykset syödä marjoja, kasviksia, vähän pähkinöitä ja proteiinilähteitä ja itse parsakaalia. Niin mähän syön ja kananmunia, niin kyllä mä syön näitä vaihduttavia herkkuja päivittäin. Ja ei mun silti budjetti aivan täysin nollissa. Mahdollinen tupakointi ja alkoholin käyttö tuovat siihen kuukausibudjettiin niin ison loven. Että sen takia sitä budjettia on vaikeampi, tai sen taloudellisen tilanteen kanssa on vaikeampi tasapainotella. Suokaa anteeksi yleinen sekavuustilani, sillä riistin itseni rumasti, ilkeästi aamulenkille ilman kahvikuppasta, koska se on paljon palkitsevampaa lysähtää takaisin koneelle sen jälkeen, kun kahvit housuun pörähtää. Että oikeastaan nauttinut vielä mitään näitä huijauspiristeitä, vaan lähit ihan luomuna liikenteeseen, niin se on mun mielestä hyvä tapa toimia näissä aamulenkkiasioissa. Mut kyllä mä sitä kesää tietty, tai edes kevättä siinä mielessä odotan, että päästäis tästä jääsipsuttelusta eroon. Koska sitten se helpottais mun vakavanhan Väinämöisen lyllerystä täällä kaduilla, missä niin pelottavan jäinen pinta välillä tuntuu väijyvän kulkijaani. Se varmaan tekis mun alaselälläni tässä vaiheessa suorastaan ihmeitä, jos lentäis tonne. Mä varmaan nimeän tän videon LYLL001 LYL001, mut mä en tee tälle jatkoa ennen kuin nämä kelit paranee, mutta rest assured kuitenkin. Voitte levätä rauhassa siinä mielessä, että tämä on itse laihdutuskuuri jatkuu kyllä, että jokainen päivä viinatta laihduttaa ja sitten jokainen päivä miinuskaloreilla laihduttaa, niin senpä vuoksi en usko, että olen antamassa periksi ihan kiireellä tässä aikaa. Ei sitä viinajuhlaa oikein, ei siitä voi nauttia, kun on kaikki tämä oma elämän kunnostusprojekti niin kesken ja omat haaveet niin kuin sormen päässä, että jaksaisi tehdä keikan seisaalteen. Ja mähän reivasin silloin 6 tuntia 6 vuotta sitten dekkien takana, että mä olin ihan
hyvässä reivikuosissa, niin mä haluaisin nyt vähän päästä takaisin meininkeihin tämän päälle liimatun unelmani kanssa, joka ei välttämättä ole ominta itseäni, mutta ainakin se on jotain, mitä kohti pyrkiä, niin pysyy pää pinnan päällä. Pää pinnan yläpuolella ehkä. Vai puhutaanko, vai tulisiko meidän käyttää sananpartta pysyy pää pinnalla? Kukapa tietää. Mut pitää tosiaan, se on nyt tärkeää, että saisi sitä kimmokkuutta takaisin tähän askeleeseen, vaikkei mikään kyllä voitakaan sitä kimmokkuutta, mikä mun askeleessa oli silloin, kun vedettiin kunnon koronajumpat ja sikku lähti ulos alkulämpöjen jälkeen, niin tuntui, että olisi kävellyt niin kuin ilman päällä. Nyt kun tätä omaa raahaa täällä, niin kyllä on kipuja ja liukkautta, niin ymmärrän kyllä, miksei kauheasti kosiskele ajatuksena tämä aamun taaperus. En muista, onkohan nyt peräti jo 58 vai 59 päivää ilman viinaa ja 100 päivän kohdalla on pakko tehdä joku video, koska 100 päivää viinaa on hieno asia. Onpahan sitten taas jotain näennäistä, mistä hyvä signaloida. Kaikki pitää oikeastaan aina leimata. Kaikki mielenterveyskuntoutujan vähätkin saavutukset. Niin tai no ei ne oikeastaan niitä saavutuksia mitä toi, vaan se, miten sä tuot itses tykö sen saavutuksen jälkeen. Mutta kyllä mä jotenkin haluaisin olla harvoista saavutuksistani ylpeä, kun tuntuu, että sitä ui selkänsä ja kroppansa ja mielensä aina vähän niinku vastatuuleen tässä, niin jotenkin siitä tekee mielistä aina korostaa, että kattokaa, minä tein tämän, vaikka teki mieli vain tuupertua viinapullon kanssa, että ai ai. Viinapullon kanssa tuupertuminen on kanssa. Miksi tekee mieleni sanoa paatoksellista toimintaa, mutta ehkä me kuitenkin jätämme viinat rauhaan toistaiseksi. Sellainen aamu täältä pohdintoineen tänään. En tiedä milloin tulee seuraava videopäivitys, niitä tipahtelee silloin tällöin, että viimeistään sitten tulette tietämään, jos korkki narahtaa, niin ehkä mä sitten vedän jonkun viinaliven. Nehän se on parasta herkkua, kun lyllärtää menemään viinapäissään ja keskustelee chatin kanssa, niin se on ollut ihan antoisaksi ohjelmaformaatiksi havaittu. Kiitos kaikille, että katselitte. Tämä on keskiviikko aamu. Toivotan kaikille vakaata jalkaa pahimpia liukkaita kohtia navigoidessanne ja ei muuta kuin moi moi.